Oikein hyvää huomenta, hyvät katselijat. Tässä on Päivi Tuokkala Siun kirkolta. Ja tahdon toivottaa teidät kaikki sydämellisesti tervetulleiksi tähän Heijastin ohjelmamme pariin. Tämän ohjelmamme musiikista tulevat vastaamaan seurakuntamme omat laulajat ja soittajat. Voi tuntia ja noa kolmannen kautta tyhjäksi haettiin. Hän on
kuin avaamme tänä aamuna Raamattumme, tahdon tässä yhteydessä tehdä pienen ilmoituksemme. Kuten varmasti olette havainneet, viimeisissä lähetyksissämme sekä kuvan että äänen laatu on oleellisesti parantunut. Ja tämän on mahdollistanut se, että olemme saaneet tänne Sion studiolle uuden tietokoneen, jonka kautta tämä heijastin ohjelman editointityö voidaan tehdä. Ja kuten varmasti ymmärrätte, tämä kaikki on tullut meille maksamaan. Ja nyt, hyvät katsojat, jos arvostatte, ja ymmärrän, että varmasti monet teistä arvostatte tätä ohjelmaa, ja haluatte olla omalta osaltanne tukemassa ja kannattamassa tätä ohjelmaamme, teillä on nyt mahdollisuus antaa lahjoituksenne tätä heijastin ohjelmaa varten, ja me puolestamme voimme kirjoittaa täältä verovähennyskelpoisen kuitin jokaista lahjoitusta vastaan. Mehän olemme erittäin kiitollisia Jumalalle siitä, että meillä on tämä mahdollisuus toimittaa täällä Sadhpurissa suomenkielistä hengellistä televisio-ohjelmaa. Ja sen vuoksi haluamme tehdä tämän ohjelman mahdollisimman hyväksi, korkealaatuisiksi sekä teknisesti että sisällön puolelta. Joten kiitos teille, hyvät ystävät, jotka tähän mennessä olette olleet mukana avustamassa, kannustamassa, kannattamassa tätä ohjelmaamme. Ja teille myöskin, jotka olette tätä miettineet, rohkaisen, olkaa rohkeita, voitte antaa lahjoituksenne tähän työhön ja uskomme, että Jumala tulee siunaamaan ohjelmaa. Kiitoksia teille kaikille ja siunausta. Tänä aamuna tahdon lukea teille Raamatusta vain erittäin lyhyen pienen jakeen. Se on kirjoitettuna täällä roomalaiskirjeen 3. luvussa, jae 23. Ja siinä sanotaan, sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Tämä pieni jae, muutama sana vain, pitää sisällään kuitenkin erittäin paljon asiaa ja erittäin tärkeän asian. Ensinnäkin se tuo sen perustotuuden esille, että jokainen ihminen tällä maan pinnalla, tämän maan pinnalla, tällä maapallolla on syntiä tehnyt. Emme me pääse kukaan pois tästä Jumalan sanan määrityksestä. Niin sinä siellä kuvaruudun ääressä kuin minä täällä televisiokameran ääressä, jokainen meistä me olemme Jumalan kasvojen edessä langenneet syntiin. Ja tämän jakeen loppuosa, ja näin ollen olemme Jumalan kirkkautta vailla, se koskee myös meitä jokaista. Näissä televisio-ohjelmissammehan me haluamme usein tuoda esille tämän perustotuuden, että meidän ihmisten tulee Jumalan kasvojen edessä päästä sovitukseen synneistämme, päästä puhdistumaan syntivelastamme, saada syntimme anteeksi ja olla siten otollisia kaikkivaltiaalle Jumalalle. Kuten olen hyvin usein toistanut, jälleen kerran tahdon toistaa tämän saman asian. Jumala rakastaa syntistä ihmistä, mutta hän ei voi sietää, ei voi suvaita syntiä. Ja eräänä päivänä taivaaseen, taivaan valtakuntaan, ei voi tulla syntiä. Ja nyt kuitenkin tämä Raamatun paikka antaa ymmärtää, että jokainen meistä on syntiä tehnyt. Eli siis Jumalan kasvojen edessä me tarvitsemme sovituksen, meidän tulee puhdistua, meidän tulee päästä pois tämän syntitaakan alta, jotta me voisimme olla otolliset Jumalalle. Vähän myöhemmin apostoli Paavali kirjoittaa tässä samassa roomalaiskirjeessä sen tosiseikan, että synnin palkka on kuolema. Siis mikäli sinä ja minä, me emme pääse sovitukseen synneistämme, mikäli Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan veri ei puhdista meitä synneistämme, me jäämme syntisiksi ja synnin palkka on kuolema, niin kuin Raamattu sen selkeästi osoittaa. Jumala siis rakastaa syntistä, mutta hän vihaa syntiä, sillä synnin seurauksena, synnin palkkana seuraa kuolema. Kuitenkin, koska tiedämme, että Jumala on rakastava Jumala, joka haluaa ihmisten parasta, senhän meille kertoo ja todistaa Johanneksen evankeliumin
kolmannen luvun 16 jae, joka on varmasti meille monille hyvin tuttu, missä sanotaan, Jumala on niin rakastanut maailmaa, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, ei siis yksikään näistä synnin alaisena olevista ihmistä hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän Jeesuksen Kristuksen sovitustyön kautta. Siis Jumala järjesti asiat niin, että kaikki me, jotka olimme syntisiä, meille annettiin mahdollisuus vapautua, päästä pois syntitaakastamme, syntikuormastamme, puhdistua ja tulla Jumalan edessä otollisiksi. Paavali kirjoittaa edelleen täällä roomalaiskirjeen 5. luvun jakeessa 8. Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Siis tämä on se valtava ilosanoma, evankeliumin lohdullinen ilosanoma, että meillä on mahdollisuus vapautua synneistämme, puhdistua Jumalan edessä, ja se tapahtuu uskon kautta Jeesukseen Kristukseen. Jumalan halu, hänen sydämensä halu, on pelastaa ihmiset, on vapahtaa ihmiset syntikuormasta, syntitaakoista, antaa uusi elämä, sovitus ja sitä kautta iankaikkinen elämä. Luin hiljattain erittäin mielenkiintoisen tapauksen, joka tapahtui tuolla Minnesotassa Amerikan puolella. Vuonna 1981 Minnesotan radioasema antoi raportin eräästä varastetusta autosta Kaliforniasta. Poliisi oli innokkaasti etsinyt tätä autoa ja järjestänyt monenlaisia kuulutuksia, jotta tämän varastetun auton yleisö voisi löytää. Ihmiset ihmettelivät jotkut, miksi niin paljon kuulutetaan ja tehdään tästä yhdestä varastetusta autosta asiaa. Kunnes selvisi, tämän varastetun auton omistaja sanoi, että hänelle jäi siihen varastettuun autoon, siihen kuljettajan viereiselle penkille, pussi myrkytettyjä keksejä. Hän oli ostanut näitä keksejä ja ne oli myrkytetty, koska hän halusi omalla alueellaan, omalla tontillaan päästä eroon rotista. On suorastaan ironista, että sekä poliisilla että tämän auton omistajalla oli suuri huoli tämän varkaan turvallisuudesta. He halusivat kiihkeästi, ettei tämä onneton varas vaan erehtyisi syömään näitä keksejä ja kenties sitä kautta itse menehtyisi. Siis poliisi ja tämän auton omistaja jahtasivat tätä varasta, ei niinkään rangaistakseen tätä varasta siitä varastetusta autosta, vaan pelastaakseen tämän varkaan hengen. Ja tämä on oikeastaan samanlainen periaate, joka sopii Jumalan ja meidän ihmisten väliseen suhteeseen. Erässä mielessä me ihmiset kaikki olemme Jumalan edessä niin kuin tämä varas. Olemme syntiä tehneet, pois poikenneet, kelvottomiksi käyneet, niin kuin Raamattu toisella ilmaisee. Mutta Jumala ensisijaisesti ei halua etsiä meitä tai lähestyä meitä tänä päivänä rangaistakseen meitä, tuomitakseen meitä ja tuhotakseen meitä, vaan nimenomaan sen takia, että hän haluaisi meidän pelastua. Hän tietää, että se tie, millä me olemme, synnin tie, sen seurauksena on iankaikkinen ero Jumalasta, kadotus, kuolema. Ja sen vuoksi Jumala etsii ihmistä, jotta voisi pelastaa ihmisen. Hyvä katselijani, jälleen tänä aamuna tahdomme kaiuttaa tämän saman sanoman. Vielä Jumala rakastaa sinua. Vielä hän haluaa, että sinun syntisi annetaan anteeksi. Vielä hän haluaa, että sinä pelastut ja saat iankaikkisen elämän. Sieluvihollinen saatana haluaa juuri päinvastoin. Saatana tulee kuiskuttelemaan korvaamme sanomaan, minä olen jo niin erinomainen ihminen, en minä tarvitse Jeesusta enkä Jumalaa. Minähän kuulun hyväntekeväisyysjärjestöihin ja minut on pienenä kastettu ja minä olen käynyt rippikoulun. Olen silloin tällöin kirkossa käynyt joulun ja pääsiäisen aikaan ja joskus jopa puhallan pölyt pois Raamattuni päältä ja otan ja luen Jumalan sanaa. Kyllä kai minä olen jo tarpeeksi hyvä.
Mutta nyt ei ole kysymys siitä, miten hyviä me olemme tai miten erinomaisia me olemme itsessämme. Kysymys on vaan siitä, onko Jeesus Kristus sinun ja minun henkilökohtainen vapahtaja, syntien poisottaja. Martin Luther sanoi aikanaan, että on suuri ero siinä, kun sanotaan Jeesus Kristus on pelastaja. Ja toisaalta taas siinä, Jeesus Kristus on minun pelastaja. Siis tämä asia on henkilökohtainen, jokaisen meidän ihmisen omalla kohdallamme päätettävä. Toinen ei voi sitä sinulle tehdä, toinen ei voi sitä päättää sinun puolestasi. Sinun ja Jumalan välinen asia on, haluatko sinä ja haluanko minä, haluammeko me ottaa tämän ilosanoman, pelastuksen, Jeesuksen Kristuksen sovitustyön kohdallamme vastaan ja antaa Jeesuksen veren pois pyyhkiä meidän syntimme. Hyvä katselijani, tällaisen päätöksen tekeminen, se on erittäin tärkeä päätös, itse asiassa se on päätös, jossa ratkaistaan ihmisen elämän tärkein kysymys, kysymys iankaikkisesta elämästä tai iankaikkisesta kadotuksesta. Olisi mieletöntä jättää tämän asian päättäminen jonnekin tuonnemmaksi ja ajatella, ehkä sitten joskus siellä hamassa tulevaisuudessa minä otan kantaa tähän asiaan. Kun me katselemme ympärillemme tänä päivänä tämän ihmiskunnan olosuhteita, ei ole enää mitään varmaa taetta siitä, onko meillä huomista päivää tai ensi vuotta tai muutamia aikoja eteenpäin. Ei kukaan voi niistä sanoa. Yksi asia on varmaa, kun tämä ilosanoman, evankeliumin ilosanoma kaikuu näin jälleen radion ja television kautta, sinun tulee mahdollisimman pian ottaa kantaa tähän omassa henkilökohtaisessa elämässäsi. Haluan rohkaista sinua tänä aamuna, hyvä katsojani, ota rohkeasti tämä askel. Tunnusta Jumalan edessä, sinäkin olet syntinen, ja käänny Jumalan puoleen anoen armoa syntien pois pyyhkäisemistä Jeesuksen Kristuksen sovitustyön kautta. Tukeutumalla näihin Raamatun paikkoihin ja vetoamalla Jumalan omaan sanaan, sinullekin kuuluu pelastus. Rukoillaan yhdessä. Kaikkivaltias, rakas taivaallinen Isämme, me kiitämme sinua sinun suuresta armostasi. Herra, me kiitämme siitä, että sinä lähetit oman poikasi Jeesuksen Kristuksen maailmaan sitä varten, että me ihmiset saisimme sovituksen synneistämme. Siunaa katselijani tänä aamuna sillä armolla, että jokainen meistä me voisimme henkilökohtaisesti omassa elämässämme tehdä päätöksen, minäkin haluan puhdistua synneistä. Ja kiitos Jumala, että sinä poikasi Jeesuksen Kristuksen sovitustyön kautta, sovitusveren kautta puhdistat jokaisen, joka sitä haluaa omassa elämässään. Näin rukoilemme tahdomme siunata toinen toisiamme ja jättää itsemme ja toisemme sinun armosi varaan, sinun puhutteluusi Jeesuksen nimessä. Aamen. Jumala korkeimman suojassa istuu, kaikki valtia varjossa yöpyy, sano hän, Herra on minun rintani, turvapaikkaa ja Jumalani. Tahdon aina sostaa, Herran suojelmana, Herra, kun osuu jälleen. Sinun päästä.
kun mua suojelee. Eikä vartio käy teilläsi, ettei jalkaisi loukkaantuisi. Kädet rattahan kantavat suojate, hyvin kuilujen vaarallisten. Lähetyksemme. Kiitämme teitä kaikkia mukana olosta ja toivotamme teille oikein hyvää viikkoa ja runsasta Jumalan siunausta. Kuulemiin ja näkemiin jälleen ensi maanantaihin, samaan aikaan ja sama kanava.
Oikein hyvää huomenta, hyvät katselijat. Tässä on pastori Samuel Tuokkola Sion kirkolta ja tahdon toivottaa teidät kaikki jälleen sydämellisesti tervetulleeksi mukaan tähän Heijastin ohjelmaamme. Tässä tämänkertaisessa ohjelmassa meillä on vieraana Suomesta pastori Markku Vuorinen. Hän tulee olemaan Irmalahden haastateltavana tässä, mutta sitä ennen teen tässä yhteydessä ilmoituksemme. Tämän alkaneen viikon torstaina meillä on sanan ja rukouksen ilta kello 19. Ja sitten olkapa tarkkana, hyvät katselijat, perjantaina eli 14. päivä joulukuuta meillä on kauneimmat joululaulut yhteiskristillinen laulutilaisuus Sion kirkolla kello 18. Siis tämän perjantain 14. päivä joulukuuta illalla kello 18 kauneimmat joululaulut Sion kirkolla. Lauantaina radio-ohjelmamme kuultavissa FM-kanavalla 95,5 kello 8.30 aamulla. Ja ensi sunnuntain tilaisuuksista mainitsen, että aamukokous on kello 10 ja iltapäivällä kello 14 tilaisuus Suomikodilla. Huomioikapa tämä Suomikodin muuttunut aika, siis kello 14 viikon päästä sunnuntaina tilaisuus Suomikodilla. Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita näihin tilaisuuksiin. Heijastin ohjelmamme on saanut vieraakseen kotosuomesta monitoimimies Markku Vuorisen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kun rupesin ajattelemaan sitä sinun listaasi, mitä olet elämässäsi tehnyt, niin löysin tällaiset. Olet ollut evankelista, nuorisotyöntekijä, pastori, olet ollut radiotyössä, olet ollut televisiotyössä, olet kiertänyt matkaa ja olet myös yhden rupeaman asunut täällä Kanadassa. Mitä tähän on vielä lisäämistä? No esimerkiksi se, että mä oon naimisissa ja mulla on 3 lasta ja mä oon 3 lapsen niin isoisä ja niin edelleen, tällaisia tärkeitä asioita. Että
Mutta kyllä se luettelo niin kuin tuossa nyt taisi suunnilleen olla, mitä tässä on tullut touhuttua tänä lyhyen elämän aikana. Olet myös kirjoittanut useamman kirjan, ja viimeinen kirjasi oli sinun oma elämäkertasi. Ja sitä lukiessani huomasi, että Jumala on antanut sinulle äärettömästi lahjoja, ja olet osannut käyttää ne Jumalan valtakunnan työssä. Mitä tällä hetkellä teet? No nyt me ollaan Kanadassa ja istun tässä TV-ohjelmassa. Ja ihan mielenkiintoista palata taas muutaman vuoden jälkeen tämmöiseen televisiotyöhön, mikä on tavallaan yksi osa mun kutsumusta. Tässä tämän menneen vuoden aikana, niin mä oon ollut Suomessa niin tällainen Missio Finlandin Missio Evankelista. Ja meillä on semmoinen yhteiskristillinen yhdistys, joka järjestää tämmöisiä evankeliumistapahtumia ympäri Suomea. Se on aina niin, että lauantaina jossain urheiluhallissa ja sunnuntai-iltapäivässä sitten luterilaisessa kirkossa. Ja sitten me levitämme paljon hengellistä kirjallisuutta, tehdään niistä missioista välillä televisio-ohjelma, välillä radio-ohjelma. Ja se, mikä on mielenkiintoista, että Suomessa on nyt semmoinen aika, että suomalaiset on kiinnostuneet uskon asioista. Ja aina näissä kirkossakin pidetyissä tilaisuuksissa niin 10-25 suomalaista haluaa antaa elämänsä Jeesukselle. Ja se on semmoinen asia, mikä kaikista eniten niin kuin sytyttää ja innoittaa tämmöistä evankelista henkistä Jumalan valtakunnan työntekijää. Olet myös radiotoimistossa johtajana. Mitä tämä sinun työalueesi käsittää? No, tämä on tämmöinen Hyvän Sanoman radion TV, eli HSL-TV, tämmöinen kohta 50 vuotta vanha lähetysjärjestö. Ja Jumala on avannut kyllä käsittämättömällä tavalla meille suomalaisille ovia. Että tällä hetkellä se on semmoinen talo, missä on 16 ihmistä töissä. Meillä on siellä slaavilainen osasto. Me on tehty siis tämmöistä evankeliumin julistustyötä tuonne entisen Neuvostoliiton alueelle yli 40 vuotta radion ja television kautta nyt sitten myöhempinä aikoina. Ja sitten meillä on tämä muslimimaailma ja meillä on toimistoja eri puolilla maailmaa ja sitten tätä Kiinan työtä käynnistellään tässä. Että Jumala on avannut semmoiset ovet, että me julistamme evankeliumia alueille, jossa asuu noin 400 miljoonaa ihmistä. Että kuulijoita ja katselijoita on niin kuin aika valtavasti. Ja erikoisesti nämä meidän arabiankieliset televisio-ohjelmat, niin ne näkyy koko Pohjois-Afrikassa, sitten ne näkyy Lähi-idässä, Euroopassa. Ja nyt me olemme käynnistäneet tämmöisen terrorismin vastaisen hengellisen ohjelmasarjan. Ja nämä ohjelmat näkyy sitten edellä mainittujen paikkojen lisäksi myöskin Washingtonissa ja New Yorkissa. Että tämä on tämmöistä suomalaista lähetystyötä. Nyt kun olet ollut eri kansojen parissa, huomaatko, että ihmisillä on kaikilla sama hengellinen tarve? On se, se on just näin, että menet mihin maailmankolkkaan tahansa. Niin tilanne on näin, että Jumalan luoma ihminen niin kaipaa yhteyttä Luojaan. On sitten kysymys mistä kansasta, heimosta, sukukunnasta, kielestä hyvänsä. Ja niin kauan aika on semmoinen ponttoolo tuolla jossakin nutun alla, kunnes saa yhteyden taivaan Isään. Ja sitähän me just julistamme näille ihmisille, että tämän yhteyden voi saada uskon kautta Jeesukseen ja sitten rupeaa homma pelaamaan. No millä tavalla ihminen muuttuu, kun hän tulee uskoon? Tapahtuuko se sielun, hengen ja ruumin alueella? Mitä kokemuksia sinulla on? No tietysti jos ihminen oikeastaan muuttuu kaikilla elämän alueilla. Ykkösjuttu on se, että saa rauha ja levon sielulle. Kun saa synnit anteeksi, niin on sitten hyvä valtaa, kun asiat kunnossa Jumalan kanssa. Mutta sitten ulkonaisesta elämästähän on paljon näyttöä. Esimerkiksi kun mä aikoinaan kirjoitin kirjan Ritusta, huumetytöstä, niin se oli ihan konkreettinen se muutos. Huumeet jäi, se entinen elämä jäi ja Ritu rupesi siinä kuntoutumaan vähän kerrassaan. Myöhemmin kirjoitin tämmöisen tarinan suurrikollisesta, Kyösti Erkinkorven tarinan kuin Rundi. Niin siinä jäi rikollinen elämä ja se huumemaailma ja elämä rupesi siitä sitten korjautumaan. Ja sitten monien alkoholistien kohdalla, niin elämä muuttuu niin, että se näkyy ihan radikaalilla tavalla. Mutta ihmisillä on tietysti tällainen kysymys, että muistan aikoinaan, kun Anne Pohtamosta kirjoitin hänen uskontulotarinansa, niin mulle tuli jonkin verran postia ja ihmiset sanoivat, että se on hieno juttu, että joku rikollinen tulee uskoon tai joku huumeinen käyttäjä. Mutta minkä takia Anne Pohtamo piti tulla uskoon? Hänellä oli kaikki hyvin. Ihmiset ei ehkä aina ymmärrä sitä, että jokaisella ihmisellä on tarve tulla uskoon oman sielunsa pelastuksen tähden. Että toiset ihmiset, ulkoinen elämä muuttuu siis hyvinkin näkyvällä tavalla. Toisilla, joilla on ollut noin suht nätti ja siisti elämä, niin muutos ei ulkoisesti ole niin näkyvä, mutta sisäinen muutos on aina valtava. Tämän päivän mediahan puhuu paljon nyt islamiuskosta ja kristinuskosta.
Oletko huomannut, että tämän päivän tapahtumat ovat vaikuttaneet siltä, että ihmiset etsivät enemmän Jumalaa ja varsinkin näissä islamimaissa? Ja... No nimenomaan niissä, että kun Suomessa on kierretty näissä kokoustapahtumissa, niin ei voi sanoa, että se olisi vaikuttanut Suomessa kovin paljon. Suomessa on muutenkin kiinnostus hengellisiä asioita kohtaan lisääntynyt. Mutta juuri siellä nyt täällä arabimaailman keskellä, muslimimaailman keskellä, jossa me tehdään näitä arabinkielisiä televisio-ohjelmia, niin siellä sen huomaa selvästi. Palaute on lisääntynyt, ihmisten mielenkiinto on lisääntynyt. Ja meilläkin, kun on työyhteydessä tällaisia henkilöitä, jotka on entisiä terroristeja, muun muassa erikoisesti yksi tämmöinen henkilö, joka ennen uskoon tuloa, niin hän rakensi pommeja ja suunnitteli näitä tämmöisiä pommi-iskuja. Ja sitten hän tuli uskoon, ja nyt hän sitten näprää niin kuin Raamatun kanssa, niin jälki on ihan toisenlaista. Ja koska tämmöinen mielenkiinto on tullut sitten ihmisiä kohtaan, niin sen tähden me juuri käynnistimme tämmöisen televisio-ohjelmasarjan arabian kielellä. Ja halutaan näyttää New Yorkissa, Washingtonissa ja koko arabian kieltä puhuvassa maailmassa, kun mielenkiinto on. Ja meillä on semmoinen käsitys, että terrorismi maailmasta loppuu vain silloin, kun terroristit tulee uskoon, antaa elämänsä Jeesukselle. Mä en tiedä ketään uskovaista, joka rakentelisi pommeja ja tekisi itsemurhaiskuja ja muita vastaavia. Että tää on niin kuin meidän vastaus terrorismiin ja tähän hirvittävään vihaan ja väkivaltaan, niin evankeliumin sanoma, anteeksi antamuksen sanoma Jeesuksesta. No kun olet paljon pitänyt kokouksia, oletko pannut ylös ja laskenut, kuinka monta saarnaa olet elämässäsi tähän asti pitänyt? Mä en oikeastaan laskenut, mutta mä voisin antaa TV-katsojille niin laskutehtävän, että mä nyt olen julistanut evankeliumia 30 vuotta, pikkasen yli 30 vuotta. Ja kun keskimäärin, niin sitä tulee saarnattua tuommoinen 2-3 saarnaa puhetta viikossa jossakin yhteydessä, onko sitä radio tai televisio tai tilaisuus, niin 52 kertaa 3, siitä tulee yhden vuoden ja se sitten vielä kerrotaan 30, niin eiköhän siinä tule joitain satoja tuhansia saarnaa. No elämässäsi olet varmaan nähnyt monta ihmeitä. Kerro yksi, mikä on ollut suurimpia ihmeitä, kun olet evankeliumia julistanut. No viime aikoina olisi paljon kerrottavana ihmeitä, mitä Kiinassa tapahtuu. Siis aivan käsittämättömiä ihmeitä. Mutta kun sä kysyit, että mitä mä olen itse nähnyt, niin mä otan ihan Helsingin Mäntymäen kentältä siellä suomalaisille varmaan tuttu paikka stadionin vieressä oopperatalon välissä. Oltiin pitämässä siinä semmoista hengellistä tilaisuutta ja tilaisuuden jälkeen ihmisiä tuli sinne eteen sitten ja pyysivät esirukousta. Hän seisoi siinä kymmeniä ihmisiä ja me rukoilimme semmoista yleistä rukousta. Niin yksi, kaksi kesken rukouksen nainen rupeaa huutamaan kovalla äänellä, että minä näen, minä näen, minä näen. Ja mä menin tämän naisen juttu sille, että mistä tässä nyt oikein on kyse, niin hän veti taskustaan lähetteen ja sanoi, että hän oli menossa seuraavana päivänä silmäklinikalle niin leikattavaksi kaihia silmästä. Se oli semmoinen lempiniminen nainen. Ja sanoi, että siinä rukouksessa Jumala antoi näön hänen silmäänsä. Ja iäkäs lempi katteli, kun teini tytöt kirkkain silmin elämää. Ja silmä pysyi kirkkaana siihen saakka, kunnes lempi lähti kotiin Herran luokse. Tämä on ehkä nyt semmoinen, mikä tuli mieleen, minkä itse konkreettisesti olen nähnyt omin silmin. Jos saisit elämäsi takaisin, tulisiko sinusta vielä evankeliumin julistaja? Ehdottomasti, siis nimenomaan. Ja vielä paremmin paneutuisin tähän tehtävään kuin tähän asti. Että on pitänyt paikkansa, kun Jeesus lupaa, että hänen seurassa on elämä ja yltäkylläisyys. Olet kokenut sinä henkilökohtaisesti omassa elämässäsi sitä? Kyllä se näin on, että mä oon elämäni tyytyväinen. Täytyy sanoa, että Jumala on johdatellut niin, että on saanut semmoisen rikkaan elämän. Ja etenkin juuri näin aikoina, jolloin maailmassa tapahtuu isoja asioita, niin saa olla tässä mukana. Mehän eletään nyt koko maailman historian suurimman hengellisen herätyksen keskellä. Siis koskaan ennen seurakunnan historiaa, maailman historiassa ei ole näin paljon tullut ihmisiä lukumääräisesti uskoon, kun näinä päivinä tulee. Niin saadaan olla mukana jollakin lailla seuraamassa tätä tilannetta, niin tämä on kerta kaikkiaan huippujuttu. Haluaisitko vielä lopuksi näin sappurin katselijoille sanoa muutaman sanan? No mä haluaisin, sanotaan vanhana siirtolaispappina tässäkin kaupungissa monta kertaa käyneenä, niin rohkaista suomalaisia. Me olemme Suomessa tehneet Suomen Gallupin ja taloustutkimuksen välityksellä tutkimuksia, jotka osoittaa ihan selvästi, että suomalaisista yli 80% on kiinnostunut uskon asioista. Eli siis tämän päivän Suomessa ihmiset, jotka on kiinnostunut uskon asioista, niin he eivät kuulu johonkin pieneen marginaaliryhmään, johonkin pieneen vähemmistöön, vaan ne kuuluu valtaosaan, siis enemmistöön.
Ja jos on joku radio- tai televisio-ohjelman katsoja ja sä oot kiinnostunut uskon asioista, niin sä voit niinku rohkaista itseäsi, että jos sua ei yhtään kiinnosta hengelliset asiat, niin sä kuulut tämän päivän suomalaisessa maailmassa pieneen vähemmistöön. Mutta jos sua kiinnostaa, niin sä kuulut tähän suuren enemmistöön. Ja tämä Jumalan semmoinen antama aika, sitä voi puhua vaikka etsikkoajasta tai jostakin muusta. Ja mä rohkaisisin, että jos Jumala on antanut sun sydämessä tämmöisen kiinnostuksen hengellisen asioita kohtaan, niin älä anna tämän ajan mennä ohi, vaan etsi Jeesusta, kunnes löydät hänet. Eräs nuori lähetti mulle televisio-ohjelman jälkeen kirjeen, ja hän siinä omalla nuoren tavallaan kirjoitti näin, että katsoin televisio-ohjelmasi, siinä voi olla jotain järkeä. Ja sitten hän jatkoi, en ole vielä uskossa, mutta olen lujaa vauhtia tulossa. Ja mä oikein toivon, että kaikki suomalaiset, jotka tätäkin ohjelmaa katsoo, niin on sun vauhtis mikä hyvänsä, niin tuu sillä omalla vauhdillasi Jeesuksen Kristuksen luokse. Mutta pääasia on se, että sä oot tulossa Jeesuksen luokse ja siinä se on sitten rikas ja elämisen arvoinen elämä. Kiitos Marko. Niityllä lunta, hiljaiset kadut, taakse jo jäänyt on syksyn lohduttomuus. Muistojen virta, lapsuuden sadut, sanoma joulun on uusi mahdollisuus. Joulu on taas, riemuitka nyt, lapsi on meille tänä yönä syntynyt. Tulkoon toivo kansoille maan, pääskö vanget vankiloistaan. Uskon siemen, nouskoon pintaan, olkoon rauha loppumaton. Joulu on taas, kulkuset soi, jossakin äiti lasta seimen kapaloi. Tulkoon juhla todellinen, tulkoon Jeesus herraksi sen. Tulkoon rakkaus ihmisrintaan, silloin joulu luonamme on. Tahtoisin päästä paimenten mukaan, unohtaa kiireen ja melun rasittavan. Aamu kun koitti, tiesikö kukaan? Tuo yksi joulu sai muuttaa historiaan. Joulu on taas, riemuitka nyt, lapsi on meille tänä yönä syntynyt. Tulkoon toivo kansoille maan, pääsken vangit vankiloistaan. Uskon siemen, nouskoon pintaan, olkoon rauha loppumaton. Joulu on taas, kulkuset soi, jossakin äiti lasta seimen kapaloi. Tulkoon juhla todellinen, tulkoon Jeesus herraksi sen. Tulkoon rakkaus ihmisrintaan, silloin joulu luonamme on. Ikuisen joulun, jos tahdot löytää, sydämessä vaan ja kohtaat vapahtajan. Et löydä juhlaa, et joulupöytää, löydät vain seimen ja tallin kadottamaan. Joulun taas, riemuitka nyt, lapsi on meille tänä yönä syntynyt. Tulkoon toivo kansoille maan, pääskö vangit vankiloistaan. Uskon siemen, nouskoon pintaan, olkoon rauha loppumaton. Joulun taas, kulkuset soi, jossakin äiti lasta seimen kapaloi.
joulu on taas. Hyvät ystävät, tässä oli tämänkertainen Heijastin ohjelmamme. Kiitämme teitä kaikkia mukanaolosta ja toivotamme teille runsaista Jumalan siunausta. Kuulemiin ja näkemiin jälleen ensi viikkoon tällä samalla kanavalla samaan aikaan. Sydämellisesti tervetulleiksi tähän Heijastin ohjelmamme pariin. Tässä ohjelmassa tulee musiikista vastaamaan Kuopion nuorisokuoro. Tämä kuorohan vieraili täällä Sadborissa viime kesäkuussa ja nyt he tulevat laulaa meille.
Seuraavaksi teen ilmoituksemme. Huomenna tiistaina lähetyspiiri kokoontuu Sion kirkon alakerrassa kello 10. Ja torstaina on sanan ja rukouksen ilta kello 19. Ja samaan aikaan kokoontuu Thursday Club, kerho pojille ja tytöille alakerrassa, varttia välille 7 illalla. Lauantai-aamuisin kuulette radio-ohjelmamme FM-kanavalla 95,5 kello 8.30. Ja sunnuntain kokoukset ovat aamulla kello 10 ja illalla kello 18. Sydämellisesti tervetuloa näihin tilaisuuksiimme. Puhelin hartauden voitte kuunnella numerosta 522-5540 ja pastorin numero on 522-2164. Sion kirkolla naisten päivä lauantaina marraskuun 17. päivä. Aloitamme aamulla kello 9.30 ja jatkamme tuonne iltapäivälle aina kello 4 saakka. Vierailevaksi puhujaksi meille tulee Torontosta psykoterapeutti Heidi Aunen Eerikäinen. Ja uskon, että tuo päivä tulee olemaan oikein mielenkiintoinen, joten naiset tulkaapa joukolla mukaan. Voitte ilmoittautua minulle tänne Sion kirkolle puhelinnumeroon 522-2164. Odotan soittoanne. Oikein hyvää huomenta minunkin puolestani, hyvät katselijat. Tänä aamuna tahdon jakaa teidän kanssanne Jumalan sanaa ja luen tähän alkuun psalmin 91. Joka korkeimman suojassa istuu ja kaikkivaltian varjossa yöpyy. Se sanoo, Herra on minun turvani ja linnani. Hän on minun Jumalani, johon minä turvaan. Sillä hän päästää sinut linnustajan paulasta, turmiollisesta rutosta. Sulillansa hän sinua suojaa, ja sinä saat turvan hänen siipiensä alla. Hänen uskollisuutensa on kilpi ja suojus. Et sinä pelkää yön kauhuja, et päivällä lentävää nuolta, et ruttoa, joka pimeässä kulkee, et kulkutautia, joka päiväsydännä häviötä tekee. Vaikka 1000 kaatuisi sinun sivultasi, 10 000 oikealta puoleltasi, ei se sinun satu. Sinun silmäsi saavat vain nähdä,
ja katsella, kuinka jumalattomille kostetaan. Sillä sinä, Herra, olet minun turvani. Korkeimman olet sinä ottanut suojaksesi. Ei kohtaa sinua onnettomuus, eikä vitsaus lähesty sinun majaasi. Sillä hän antaa enkeleilleen sinusta käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. He kantavat sinua käsillänsä, ettet jalkaasi kiveen loukkaisi. Sinä kuljet leijonan ja kyykäärmeen ylitse, sinä tallaat nuorta jalopeuraa ja lohikäärmettä. Koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan. Minä suojelen hänet, koska hän tuntee minun nimeni. Hän huutaa minua avuksensa, ja minä vastaan hänelle. Minä olen hänen tykönänsä, kun hänellä on ahdistus. Minä vapahdan hänet ja saatan hänet kunniaan. Minä ravitsen hänet pitkällä iällä ja suon hänen nähdä antamani pelastuksen. Amen. Tämä lukemani salmi on joskus ollut minulla aikaisemminkin tässä Heijastin ohjelmassa tekstinä, josta olen silloin jakanut Jumalan suojeluksesta ja varjeluksesta. Mutta tänä päivänä aivan erityisesti tämä Jumalan sanan paikka tulee meitä lähelle. Kun luin tästä jakeesta 5 ja 6, siinä sanottiin, et sinä pelkää yön kauhuja, et päivällä lentävää nuolta, et ruttoa, joka pimeässä kulkee, et kulkutautia, joka päivä sydännä häviötä tekee. Tämä Raamatun paikka tulee meitä lähelle nimenomaan siinä mielessä, että juuri tänä päivänä nämä asiat ovat kaikkien ihmisten huulilla, onhan nämä myrkyt, kemialliset ja biologiset aseet otettu jälleen käyttöön ja me kuulemme niistä uutisissa, televisiolähetyksissä ja lehdistössä. Mutta ei ainoastaan tämä asia tule tässä tämän psalmin sanomassa meille esille, vaan koko psalmi kertoo korkeimman suojeluksesta, Jumalan kaikkivaltiaan huolenpidosta nimenomaan hänen omia lapsiaan kohtaan. Ja mikä turvallisuus uhkuu tästä tekstistä jokaiselle, joka voi sen sydämessään lukea Jumalan lapsena, hänen omanaan, hänen huolenpidonsa alaisena. Muistelen joskus tässä ohjelmassa kertoneeni sieltä Afrikasta, miten koimme Jumalan suojeluksen ja varjeluksen ollessamme yötä teltassa leijonalauman keskellä. Mutta tänä päivänä tahdon kertoa toisen mielenkiintoisen tapauksen, joka sattui täällä Sappurin lähistöllä. Kuluneena kesänä vierailimme karhujen keskuudessa ja kirjaimellisesti olimme karhujen ympäröimänä. Ja tämä onkin erittäin mielenkiintoinen asia, sillä hyvin useinhan meillä on sellainen kuva, että karhu on raateleva peto, joka käy suin päin ihmisen kimppuun, kun ihminen häntä lähestyy. Mutta Annas, kun kerron sinulle tässä kuluneen kesän seikkailustamme. Olimme ystäväni Antoni Välimeen kanssa päättäneet mennä Kilarnin kaatopaikalle kuvaamaan näitä karhuja. Olin juuri lehtiartikkelista lukenut, että siellä on useita karhuja, jopa 18 karhua tuossa lehtiartikkelissa mainittiin yhdellä kertaa olevan tuolla kaatopaikan tuntumassa. No niin, sitten Antonin kanssa eräänä aamuna varhain lähdimme ja ajelimme sinne Kilarniin päin. Ja kun tulimme sinne Kilarnin kaatopaikan portille, niin huonoksi onneksemme tuo porttipuomi oli pantu kiinni, emmekä päässeet sinne sisälle. Mutta tuossa vaiheessa Antonin ystäväni sanoi, että mennään vaan sinne kävelemällä. Jätetään auto tähän puomin ulkopuolelle ja kävellään sinne. Ei ne karhut mitään tee, kyllä minulla sellainen kokemus on, vakuutti Antoni. No, minä kun en tarkemmin tunne enkä tiedä mustakarhujen tilanteita, elämän olosuhteita ja heidän käyttäytymistään, niin minä luotin siihen sanan, että kyllä se näin on. Että mennään sitten kerran, Antoni, jolla oli enemmän kokemusta asiasta, näin sanoi. Ja niin menimme sinne. Ja siinä heti, kun pääsimme sinne kaatopaikan reunamille, yksi karhu tuli siihen noin 20-25 metrin päähän. Ja ajattelin, mitenköhän tässä meidän käy. Kuvailin tuota karhua sieltä kaukaa. Ja hetken perästä kuitenkin panin merkille, että tämä karhu vähän tarkkailtua meitä siinä näytti aivan ilmeisestikin siltä, ettei se välitä meidän läsnäolosta yhtään, vaan se käveli kaikessa rauhassa siihen aivan lähelle 5-10 metrin päähän meistä ja alkoi tonkimaan jotain syötävää itselleen.
Ja hetken perästä siihen tuli toinen karhu ja kolmas ja kohta niitä tuli useampia niin, että lopulta kirjaimellisesti seisoimme karhujen ympäröimänä. Laskemme yhtä aikaa 14 karhua meidän eri puolilla ympärillämme. Ja silloin minulle tuli mieleen tämä ajatus. Mitäs jos siinä lähellä oleva suuri uroskarhu saisi yhtäkkiä päähänsä syystä tai toisesta hyökätä minun tai Antonin kimppuun? Mitä meillä olisi mahdollisuuksia? Ajattelin siinä ja totesin, ei kerta kaikkiaan yhtään mitään. Tuollainen 250-300 kiloinen mustakarhu uros, suuri voimakas uros, jos käy miehen kimppuun, ei siinä ole mitään mahdollisuuksia. Mutta oli hämmästyttävää katsoa, kun nämä suuret, isot, mustat karhut meidät nähdessään siinä vain rauhallisesti vilkaisivat ja menivät ohi välittämättä. Kuvailin siinä koko ajan eri puolilla touhuavia karhuja. Ja tulipa siihen lähelle pesukarhukin katselemaan, jos hänellekin löytyisi jotain syötävää siitä. Ja näytti siltä, että myöskin pesukarhu ja mustakarhu saattoivat olla siinä sulassa sovussa. Siinä ne söivät yhdessä vain muutamien kymmenien senttimetrien päässä kuonot toisistaan. Kaiken tämän keskellä jäin miettimään muutamia asioita. Ensinnäkin minusta, kun katselin noita karhuja, Jumalan luomistyö tuli jälleen esille entistä voimakkaampana. Olen eri puolilla maailmaa, Afrikassa, Suomessa ja tällä mantereella saanut tavata ja ihailla monia erityisiä ja kauniita Jumalan taideteoksia, luontokappaleita. Siinä missä Afrikassa leijona sävähdytti ja sai minut ymmärtämään monia paikkoja Raamatusta, joissa mainitaan tämä Juudan jalopeura leijona, voimakas eläin. Siinä myöskin tässä tilanteessa tämä musta karhu, erityisesti nämä isot voimakkaat urokset, saivat sydämeni ajatukset kiinnittymään siihen suureen ja viisaaseen luojaan, joka on luonut nämä eläin. Toiseksi ajattelin, miten voi olla mahdollista eräänä päivänä, kun luemme Raamatusta tulevista maailman ajoista ennustuksista. Siellä 1000-vuotisessa valtakunnassa villieläimet, niin leijonat kuin lampaatkin, ovat sulassa sovussa, rauhassa keskenään. Ja jotain pientä aavistusta tuosta kuvasta tuli mieleeni, kun siinä pieni pesukarhu ja iso karhu ja minä ja Antoni seisomme kaikki siinä sulassa sovussa muutamien metrien päässä toisistamme. Ja kolmanneksi tuli mieleen jälleen kerran tämän psalmin 91 sanoma, Jumalan suojelus, Jumalan varjelus. Miten tuossakin tilanteessa, kun ympärillämme on noita monisatakiloisia, voimakkaita petoeläimiä kuitenkin, saimme kokea siinä Jumalan suojelusta ja huolenpitoa. Emme me yltiöpäisinä sinne menneet, varsinkaan minä kun en tiennyt enkä tuntenut mustakarhuja, mutta selvästi näimme, että mitään suoranaista vaaraa siinä tilanteessa ei ollut. Ja siinä koin jotain sitä psalmin 91 sanomaa, jota tässä alussa luimme, Jumalan suojeluksesta ja varjeluksesta. No, tällä kertaa me hakeuduimme itse tuohon tilanteeseen, mutta elämässämme tulee hetkiä ja tilanteita, joihin emme itse voi vaikuttaa. Vaaratilanteita, jotka uhkaavat meitä, joissa on suoranainen hengenvaara kysymyksessä. Tuolloin me tarvitsemme Jumalan huolenpitoa, Jumalan varjelusta. Tuolloin, kun ei enää mitään muuta inhimillistä mahdollisuutta ole edessämme, meidän on turvauduttava Jumalaan. Ja tämän psalmin 91 sanoma onkin rohkaiseva meille kaikille. Jumala lupaa pitää huolta jokaisesta omastaan. Ja joka tapauksessa, niin kuin tässä psalmissa luimme, siinähän sanottiin, Jumala antaa enkeleilleen sinusta käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. He kantavat sinua käsillänsä, ettet jalkaasi kiven loukkaisi. Sinä kuljet leijonan ja kyykäärmeen ylitse. Sinä tallaat nuorta jalopeuraa ja lohikäärmettä. Koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan. Minä suojelen hänet, koska hän tuntee minun nimeni. Ja näin se on, hyvät katselijat. Kaiken tuon keskellä, jossain vaiheessa pienen pieni, pelon häivähdys käväsi sydämessäni, mutta siinäkin ajattelin, kyllä Jumala varjelee ja huolehtii.
jopa tuommoisessa tilanteessa, johon itse olimme hakeutuneet, Jumala pitää huolta. Tahdon rohkaista sinua, hyvä katselijani, tänä aamuna turvautumaan Jumalan sanaan, Jumalan huolenpitoon. Tämä koskee Jumalan omia lapsia, jokaista, joka Jeesuksen Kristuksen kautta, sovitustyön kautta, on elämänsä antanut Jumalan johdatuksiin, Jumalan haltuun. Siinä on suojelus ja varjelus mukana. Kun me katselemme uutisia ja kuuntelemme radiosta uutisia, seuraamme päivän lehdistöä, me näemme, että pelko ja epävarmuus lisääntyy ihmisten keskellä. Ihmiset etsivät jotain perustaa elämälleen. Monet etsivät sitä vääristä lähteistä. Me tiedämme, että todellinen rauha, todellinen turvallinen perustus löytyy Jumalan lupauksista, Jumalan sanasta, Jeesuksen Kristuksen sovitustyöstä, siitä sanomasta, joka on Raamatun lehdillä tarjottavana meille kaikille. Hyvä katselijani, voi olla, että sinun elämässäsi tällä hetkellä on menossa aika, jossa ehkä olet pelon sekaisin tuntein katselemassa ympärille tuota uhkaavaa vaaratekijää, mikä se lieneekin sitten siinä ympärilläsi on. Silloin tahdon rohkaista sinua, turvaudu tähän Jumalan sanaan. Etsi turvaa Jeesuksen Kristuksen sovitustyöstä, pelastustyöstä ja sitä kautta Jumalan lupauksista, läsnäolostaan sinunkin elämässäsi. Jos koet, että olet ikään kuin yksin, ikään kuin turvaton kaiken sen elämän tilanteesi keskellä, mikä lienee se sitten onkaan, pyydän, katso Jumalan sanaa, tutki Raamattua, sieltä löydät turvallisen tien, joka johtaa iankaikkiseen elämään kerran, Jeesuksen Kristuksen sovitustyön tähden. Olen varma siitä, että jos yksikin noista karhuista, joita siinä ympärillämme silloin oli, olisi lähtenyt uhkailevasti lähestymään meitä kohti, ehkä hyökkäys mielessään, kyllä me Antonin kanssa silloin olisimme huutaneet Jumalan puoleen, varmasti. Ja näin se on. Meillä on tämä etuoikeus jokaisella Jumalan lapsella. Me saamme silloin huutaa Jumalan puoleen, kun uhkaava vaaratilanne, hätä tai mikä tahansa uhkaava tilanne on siinä lähestymässä meitä. Näillä sanoilla tahdon tänä aamuna rohkaista sinua, hyvä katselijani. Luota Jumalaan, turvaudu hänen sanansa ja hän tulee pitämään sinusta huolen, koska sinä tahdot riippua hänen sanassaan, hänen lupauksissaan kiinni. Hän puolestaan lupaa pitää huolen sinusta. Rukoillaan yhdessä. Rakas taivaallinen Isämme, me kiitämme sinua sinun lohduttavasta sanomastasi, jossa sinä olet luvannut pitää jokaisesta omasta lapsestasi hyvän huolen. Tänä päivänä me tahdomme rukoilla ja pyytää tähän maailman aikaan, epävarmaan maailman aikaan, sinulta tulevaa rauhaa. Siunaa tätä ihmiskuntaa, joka tällä hetkellä, tällä maapallolla on monien kysymysten ja ongelmien edessä. Anna Herra varjeluksesi, huolenpitosi jokaiselle ihmiselle ja aivan erityisesti niille ihmisille, jotka sinun turvautuvat, jotka sinun katsovat, jotka sinun luottavat tämän pimenevän maailmanajan keskellä. Kiitos rakas Jeesus, että sinun sovitustyösi Golgatan keskimmäisellä ristillä on voimassa tänä päivänä jokaiselle, joka sen haluaa vastaanottaa. Siunaa katselijani, jokainen Herra sillä armolla, että me voimme kaikki kääntyä sinun puoleesi silloin, kun elämässämme esiintyy uhkaavia tilanteita, pelottavia tilanteita, ehkä sairautta, ehkä muuta vastoinkäymistä. Siunaa, Herra, kosketa meidän sisintämme, rauhoita ja anna, Herra, se mieli, että sinussa meillä on turva, joka kestää. Näin rukoilemme, tahdomme jättää itsemme ja toinen toisemme sinun armosi varaan, Jeesuksen nimessä. Aamen. Thank you.
Tässä olikin tämänkertainen Heijastin lähetyksemme. Kiitämme teitä kaikkia mukanaolosta ja toivotamme teille oikein hyvää viikkoa ja runsasta Jumalan siunausta. Kuulemiin ja näkemiin jälleen ensi maanantaihin, samaan aikaan ja sama kanava. Musiikista tulevat vastaamaan seurakuntamme omat laulajat ja soittajat. Hyvät katsojat, tässä tämänkertaisessa ohjelmassa pääsemme vierailulle seurakuntamme lähetyspiirin tilaisuuteen, mutta sitä ennen Päivi Tuokkola tulee tekemään ilmoituksemme. Huomenna tiistaina lähetyspiiri kokoontuu Sion kirkon alakerrassa kello 10. Torstaina on sanan ja rukouksen ilta kello 19. Ja samaan aikaan alakerrassa kokoontuu Thursday Club, eli kerho pojille ja tytölle, kello 7:15. Lauantaisin kuuluu radio-ohjelmamme FM-kanavalla 95,5 aamulla kello 8:30. Ja ensi sunnuntain tilaisuutemme ovat aamulla kello 10 Sion kirkolla ja iltapäivällä kello 15 Finlandia kodilla. Siis huomioikaapa ystävät tämä, että ensi sunnuntaina ei ole iltakokousta, vaan sen sijaan kokous Finlandia kodilla iltapäivällä kello 15, jonka jälkeen on myös kahvi tarjolla. Puhelinhartauden voitte kuunnella numerosta 22 5540 ja pastorin puhelinnumeroon
0522-21-64. Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita tilaisuuksiimme. Nyt huomio, kaikki naiset, tärkeä ilmoitus teille. Meillä on täällä Sion kirkolla naisten päivä lauantaina marraskuun 17. päivä. Aloitamme aamulla kello 9.30 ja jatkamme tuonne iltapäivälle aina kello 4 saakka. Vierailevaksi puhujaksi meille tulee Torontosta psykoterapeutti Heidi Aunen-Eerikäinen. Ja uskon, että tuo päivä tulee olemaan oikein mielenkiintoinen, joten naiset, tulkaapa joukolla mukaan. Voitte ilmoittautua minulle tänne Sion kirkolle puhelinnumeroon 522-21-64. Odotan soittoanne. Syntinen kohta tasaa Jeesus.